Dame una caipipierna. Ne on semmosia hetkiä, jolloin suomalainen mies ei anna periksi. Ei, vaan silloin jatketaan. Mä oleks puhunut ukolle. Jos ei maata mitä kaivaa, niin mulla ei ole kaivosta. Nyt näytät, kuka on isäntä talossa, perkele. Isäntä, miksi siet nyt? Taisi ihan joku totta. Minun kuolevaani. Katu täytyy askelis. Ei ole yhtään paikkaa, että se voidaan enää mennä yhtään edetä mihinkään. Ja pikkasen kaivetaan vielä. Pakko lunastuspaperi tämä! Nyt nimi alle tai te lähette perkele vittuun täältä kaikki! Mitäs se? Ootan kyytiä. Niin. Mä en pysty täyttämään sinun unelmiasi. Mä en ole mikään jumala. Pyörähtää vielä meidän nuotti. Uskotko kohtalo? Uskon kohtalo. Mutta ei tää on mun kohtalo. Eikö? As soon as you're born, they make you feel small. Miten susta tuli tollanen? Musta. But giving you no time instead of it all. Haluatko mennä ylöspäin? Haluatko satana valua näiden kaikkien muiden kanssa niinku rinnetä alaspäin niinku omassa paskassa valua alaspäin? A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. Vittua se poika meinaa, vittu! Ihan vähän vielä.